Moikka! Tässä videossa mulla on sulle 4 sisustusideaa, jolla sä saat vaikka sun huoneeseen vähän uutta ilmettä. Ensimmäinen DIY on tällainen korulautanen. Ja tää aloitetaan sillä, että laitat johonkin huonoon kippoon vettä ja sitten rupeat tiputtelemaan haluamaasi kynsilakkaa tonne veteen. Ja sitten otat neulan ja rupeat tollain tekemään vähän niinku erilaisia kuvioita tohon kynsilakan pintaan, mutta tässä kohtaa kannattaa olla nopea, koska toi kynsilakka kuivuu tosi nopeasti. Sä tarvit jonkun astian tai pienen lautasen, mulla oli tommonen vanha saippuastia, ja tässä kohtaa kannattaa laittaa hanskat käteen ja sitten lähteä kastaan tollain tosi varovasti astiaa tonne kynsilakkaan. Tää pitää pistää vielä muutamaksi tunniksi kuivumaan, mutta sitten tää onkin jo valmis ja sä voit ruveta laittaa sen koruja. Seuraava DIY on vähän niinku tämmönen ilmoitustaulun tyyppinen, johon sä voit vaikka sitten laittaa kuvia tai muistilappuja itsellesi. Mä käytin tässä tollasia mustia 21 cm pituisia askartelupillejä ja sit siihen lisäksi vielä mustaa sähköteippiä. Ja rupeat tekemään tätä sillä tavalla, että yhdistelet noita pillejä toisiinsa ton sähköteipin avulla. Ja jos sä haluat tehdä tästä samankokoisen kuin minä, niin sun pitäisi tehdä 6 sellaista, missä sä yhdistät 3 pilliä toisiinsa, ja sitten 7 sellaista, missä sä yhdistät 2 pilliä toisiinsa. Eli periaatteessa 7 lyhyttä ja 6 pitkää. Mutta tosiaan sun ei todellakaan tarvitse tehdä samankokoista kuin minä, sä voit tehdä vaikka 4, tai jos sä teet tän vaikka puutikuista, niin luultavasti ne puutikut ei ole samanpituisia kuin nämä pillit, mitä mä käytin. Sitten sun pitäisi vielä leikata 4 tällaista pientä palaa yhdestä pillistä ja sitten taajat sen keskeltä. Ja nyt näitten avulla sä vähän niin kuin luot ne kehykset, eli yhdistät 2 pitkää ja 2 lyhyttä palaa toisiinsa. Mutta jos tää tuntuu hankalalta, niin suosittelen, että kuumaliimaat noi palat yhteen, mutta pääasiana siis on, että ekaksi luotas ne kehykset, eli se ulkoreuna. Laitat ton kehyksen jollekin tasaiselle alustalle ja rupeat sommittelemaan noita tikkuja ja asettelet niitä vähän sillä, että niissä on tasaiset välit. Ja mä aloitin sillä, että liimasin noi pitkät tikut kiinni tohon kehykseen ja sen jälkeen laitoin noi lyhyet tohon päälle ja mä vielä teippasin ne tohon paikoilleen, niin se auttoi siinä, että ne ei lähde liikkeelle. Eli toi kuumaliimaaminen on helpompaa. Sä voit myös käyttää tässä apuna mittaa, joten sä saat mitattua paremmin ne välit, että ne tulee tasaisesti. Ja muistakaa myös olla varovaisia ton kuumaliiman kanssa. Viimeiseksi täytyy myös vielä muistaa liimata noi ns. Lyhyet ja pitkät kepit kiinni toisiinsa. Mä kiinnitin tän mun seinään nastoilla, mutta sä voit laittaa tän sillain miten sä haluat. Ja nyt sä voit sit laittaa siihen vaikka kuvia tai muistilappuja, mitä nyt haluutkaan. Mutta muistakaa, jos te haluatte tästä vielä niin kuin vahvemman, niin kannattaa käyttää puutikkuja. Seuraavaksi tehdään tämmönen geometrinen kolmio. Tai no mä en oikein tiedä, miten tätä voisi kutsua, mutta mun mielestä on ihan kiva tämmönen sisustuselementti. Mä käytin tässä kans noita samoja pillejä, mutta muista, että sä voit käyttää myös puutikkuja. Ja nyt tehdään vaan kolmio noista tikuista ja kuumalimataan ne kiinni toisiinsa. Sitten kun toi pohja on valmis, niin laitetaan noista jokaisesta kolmion kulmasta 1 tikku tollain ylös. Ja sitten lopuksi liimataan ne tuolta ylhäältä kiinni toisiinsa. Tää on sitten jo valmis ja mun mielestä on ihan kivan näköinen, kun laittoi kasvin tonne kolmion keskelle. Viimeinen DIY on tällainen money jar. Ja tähän sä tarvit tommosen lasisen söpön pienen purkin ja sitten otat pienen palan paperia ja kirjoitat siihen mitä sä nyt haluatkaan kirjoittaa. Mä nyt esimerkiksi tein tommosen niin kuin säästöpossun matkustamiselle ja säästöpossun konsepti
lipuille. Ja sitten oikeastaan vaan kiinnität sen sun lapun tuohon purkkiin ihan miten haluat. Mä käytin tommosia washi-teippeä, mutta tässä kannattaa käyttää mielikuvitusta. Ja siinä sitten onkin. Tässä on nyt esimerkki, minkä mä oon tehnyt jo aikaisemmin, ja tää on itse asiassa ollutkin mulla käytössä jo aika paljon. Mutta tossa on just se, että näistä voi tehdä tosi persoonallisia ja ihanan näköisiä. Mutta tää video alkaakin sitten olla tässä. Kiitos tosi paljon kun katsoitte. Ja jos te ajatte tehdä jotain näistä sisustusvideoista, niin musta olisi tosi kiva nähdä teidän luomuksia. Joten laittakaa mulle vaikka Instassa tai Snapissa kuvia.